pomeriggio. Onda Mark. Ya que el lector. Vittu, että on hankala nää. Mulla on pulmi. Op 4 neutralized. Mission successful. Vaihtanut senssiä tai mitä se. No, vähän mä vaihdoin tuossa alaspäin. Makee. Niin? Juu, mä oon täällä. What? Onko se vaihtanut senssiä tai jotakin? Vähän se, mä laskin parilla pykälällä. Joo. Nimittäin sulla osuu aika hyvin. Kyllä se vähän. Jätkä kustomissakin veti hyvin. Tuossakin oli tosi nice flikki. Niin Perttu Outbackin kieri. Markku tulee niin Outbackin kierruumi. Siihen tiedätkö? Siinä on se keltainen iso aggregaatti, mikä se on, generaattori. Sitten on se oranssi toolboxit, jonka niin oikea puoli on niin kokonaan auki ja vasen puoli on headlitsi. Markku katsoi sitä vasenta puolta heti, kun jääkeri tuli näkyviin, niin flikkas päähän. Niin kuin semmonen flikki, mitä voi ottaa kajuulla, niin kuin ei.